Sähköauto-uutisista terve. Tänään tuleekin vähän erikoisempi jakso. Nimittäin multa pyydettiin videota kryptosijoittamisesta ja bitcoinista. Aloitetaan heti siitä, että tämä ei ole kenellekään sijoitusvinkki. Mä en anna mitään sijoitusvinkkejä tässä. Mä annan ehkä vähän ymmärrystä tästä asiasta ja toivottavasti eväitä myös siihen, että osaa pysyä turvassa, jos päättää lähteä tekemään kryptosijoituksia. Tämän videon teille tarjoaa Nordic Plug, kotimainen verkkokauppa, josta saatte latausasemat, matkalaturit ja lisätarvikkeet sähköautoille ja sieltä 5% alennus alekoodilla EVMIIKA. Yes. Sitten tähän erikoisjakson aiheeseen eli kryptosijoittamiseen ja bitcoiniin. No sehän on ensimmäinen aina usein tästä ainakin tuolla Facebookin ja uutisten palstoilla käydään kamppailua siitä, että mikä antaa sille bitcoinille arvoa, ja niitähän voi keksiä kuinka paljon hyvänsä ja kuka tahansa voi luoda bitcoineja tai kryptovaluuttoja. No se on tavallaan totta, kuka tahansa voi luoda kryptovaluutan, mutta bitcoin oli ensimmäinen, ja mikä sille antaa arvoa sille bitcoinille? No tietenkin niin kuin ihan mille tahansa asialle arvoa antaa kysyntä ja tarjonta. Ja se määrittää sen asian arvon. Jos kukaan ei halua sitä ostaa, niin sillä ei ole arvoa. Niin kuin esimerkkinä vaikka, jos kukaan ei tykkäisi perunoista, niin perunoilla ei olisi mitään arvoa. Mutta koska joku niistä tykkää, niin sille on joku arvo määritelty silloin. Ja sähköautoissahan tämä nähtiin muutama vuosi takaperin. Silloin tarjontaa ei ollut riittävästi vastaamaan kysyntää ja hinnat nousi, ja nyt ollaan sitten taas siinä tilanteessa, että tarjontaa on ehkä vähän liikaakin, niin hinnat on laskeneet. Eli se on se, mikä antaa sille loppujen lopuksi arvoa. Mutta sitten tässä tullaankin nyt just siihen, että bitcoinissa se tarjonta on rajallinen. Eli ennen bitcoinia ei ollut keksitty vielä sellaista asiaa kuin digitaalinen harvinaisuus. Eli se on mun mielestä se bitcoinin isoin keksintö, digitaalinen harvinaisuus. Bitcoinin tarjonta on rajattu 21 miljoonaa yksikköä, ja niitä ei sitten tule ikinä enempää kuin 21 miljoonaa, ellei sitten kaikki solmut, ja siis ellei saavutettaisi tämmöistä yhteistä konsensusta, että niitä tulee enemmän, mutta se on hyvin epätodennäköistä, että kaikki päätyy siihen, että niitä tulisi loppujen lopuksi enemmän. Eli se Satoshi-nimimerkki, se tuskin oli sen henkilön oikea nimi. Nimimerkki Satoshi Nakamoto keksi tämmöisen blockchainin, eli se on tämmöinen avoin ja läpinäkyvä tilikirja, jota ei voi ikinä muuttaa. Eli se blockchain eli lohkoketju on tilikirja, josta kaikki transaktiot sen bitcoinin ensimmäisistä hetkistä tähän hetkeen ja sitten myös tulevaisuudessa, siis aina taaksepäin kaikki transaktiot löytyy sieltä avoimesta tilikirjasta. Kuka tahansa voi niitä seurata, ja sikäli bitcoin ei itse asiassa ole, monesti kuuluu puhuttavan siitä, että bitcoin on anonyymi. Jopa Mikko Hyppönen tuossa kuunteli yhtä podcastia ja he puhuivat bitcoinista ja sanoivat, että se on anonyymi, mutta se ei ole, se on korkeintaan pseudonyymi. Eli esimerkiksi mun bitcoin-lompakon osoite on aina se verottaja tai poliisi tai kuka tahansa sen näkee siellä, eli sieltä näkee ne kaikki mun transaktiot, ja sillä tavalla näitä Tor-verkon rikollisiakin on saatu kiinni, että ne osoitteet on loppupeleissä pystytty selvittämään viimeistään siinä vaiheessa, kun tämä henkilö esimerkiksi siirtää ne jonnekin kryptopörssiin, jossa tämä henkilö haluaa muuttaa ne vaikka euroiksi tai dollareiksi. Eli se on pseudonyymi. Ja se sen blockchainin eli sen avoimen tilikirjan erikoisuus on myös se, että se luottamus on hajautettu. Eli ne tapahtumat ja omistusoikeuksien muutokset varmennetaan ilman kolmansia osapuolia. Eli siihen ei tarvita mitään keskuspankkia tai jotain keskushallintoa, joka varmentaa ne tapahtumat, vaan se varmentaminen tapahtuu näiden solmujen ja louhinnan avulla. Eli se tietoturva ja tämä konsensusmekanismi, eli se, että niiden kaikkien solmujen täytyy
yhdessä päättää siitä, että tapahtuu joku muutos, niin ne estävät vilpilliset toiminnot ja sen, että bitcoinia käytettäisiin esimerkiksi samaa bitcoinia 2 kertaa. Ja se turvallisuus on sitten seuraava. Siinä on mainittu turvallisuus ja hajautettu verkko. No siitä mä just tuossa puhuin tuosta hajautuksesta, mutta turvallisuus kanssa. Bitcoinia ei ole koskaan hakkeroitu järjestelmän tasolla. Eli se on toiminut keskeytyksettä, maksuverkko, joka on toiminut keskeytyksettä vuodesta 2009. Eli se lohkoketju on suojattu erittäin vahvalla kryptografialla, eli tällä louhintamekanismilla proof of work, puhutaan proof of workista, ja se tekee sen siihen verkkoon hyökkäämisessä käytännössä mahdotonta ilman aivan tajuttomia resursseja. Eli tavallaan se louhinta antaa sille bitcoinille sitä turvaa ja siitä kautta arvoa. Eli jos joku haluaisi hakkeroida bitcoinin, niin se vaatisi niin valtavat resurssit, että se siitä saatava hyöty ei maksaisi enemmän. Eli toki joku hallitus, jos haluaisi upottaa siihen, en mä edes tiedä minkä summan rahaa, mutta triljoonaa rahaa, että ne saisi hakkeroitua, niin sitten se ehkä onnistuisi. Toki nyt on puhuttu näistä kvanttitietokoneista, että ne olisi uhka tälle, ja se voi olla mahdollisuus. Mutta tämä turvallisuus ja luotettavuus lisää bitcoinin houkuttelevuutta niin kuin arvon säilyttäjänä. Ja sitten samalla tämä maksuverkko ja käyttöarvo, eli sillä on myös käyttöarvoa. Eli kuten mä mainitsin, se on keskeytyksettä toiminut maksuverkko vuodesta 2009, jossa pystyy siirtämään vaikka miljardi euroa kerralla suht nopeasti. Bitcoin ei ole niin nopea, että se soveltus esimerkiksi siihen, että mä maksasin kahvin jossain kahviossa. Eli siinä mielessä valuutta on ehkä siitä mielessä vähän niin kuin siirtynyt siitä alkuperäisestä ajatuksesta pois, että se ei ole valuutta, jolla voisi pieniä transaktioita, pizzaa tai kahvia maksaa. Mutta sitten vähän isompien summien siirtämiseen se on äärimmäisen turvallinen, ei vaadi kolmansia osapuolia ja siinä on korkea luottamus, niin kuin mä mainitsin. Eli sillä on käyttöarvoa tällä maksuverkollakin. Aika usein, kun tulee näitä huijausyrityksiä, että myyttää sun tuote ja sitten yleinen huijauskeino on ollut ilmeisesti PayPal. Eli PayPalissähän maksutapahtumat voi niin kuin, peruuttaa. Eli ihminen maksaa ensin PayPalilla ja sitten toinen pistää tavarat matkaan ja sitten PayPalissa se maksu niin kuin käännetään takaisin, että tässä olikin jotain hähmää, että ei. Bitcoinissa tällaista ei voi tapahtua. Ei voi soittaa minnekään lohkoketjua, että perukaa, tämä oli moka, en halua tätä, perukaa se. Ei ole mitään kolmatta osapuolta. Se on avoin tilikirja, jota hallitaan ilman keskushallintoa. Niin Bitcoin on erittäin hyvä suoja tämmöisiä huijauksia vastaan. Eli aina kun mä sanon, että kun tulee tämmöinen epäilyttävä keissi, niin mä oon sanonut, että sopii, voidaan tehdä kaupat, mutta mä hyväksyn nyt tässä tapauksessa ainoastaan Bitcoinin maksutapana, ja ikinä se ei ole sitten soviltunut. Ja tietenkin sitten rajat ylittävät maksut voi ilman välikäsiä rajoituksia tehdä. Tietenkin se mahdollistaa sitten tämmöistä rikollista toimintaa ja näin poispäin, mutta kuten sanoin, niin Bitcoin ei ole anonyymi, niin se on sen tavallaan rikolliseen käyttöön huono puoli. Käteinen raha sopii siihen erittäin paljon paremmin, koska käteinen raha on aidosti anonyymi. Ja sitten tämä verkko on avoin kaikille, kuka tahansa voi sitä käyttää. Ei tarvitse pankkitiliä, ei tarvitse luottokorttia, eikä tarvitse luottotietoisuuden tarkistamista. Ja se Bitcoin-verkko tekee sen puolesta. Mutta lopulta sen Bitcoinin arvo perustuu siihen, että yhteisö luottaa siihen ja siellä on paljon käyttäjiä. Siis siinä mielessä, mähän voin tehdä oman kryptovaluutan nyt, mutta jos sillä ei ole käyttäjiä, sillä ei ole luottamusta, niin ei sillä ole silloin mitään arvoa. Eli mitä enemmän ihmisiä ja instituutioita omistaa tätä Bitcoinia ja käyttää sitä verkkoa, niin sitä vahvemmaksi se arvoekosysteemi muodostuu Bitcoinille. Monet näkee sen digitaalisena kultana. Se on usein nähty vertaus siinä mielessä, koska sen määrä on rajattu, kullankin määrä tällä planeetalla on rajattu, ja se
tiedetään aika hyvin, että kuinka paljon sitä kultaa koko ajan tulee lisää. Sitä louhitaan, kuten bitcoiniakin, ja sen määrä on aika hyvin ennustettavissa, että kuinka paljon se kultavaranto joka vuosi lisääntyy. Ja sitten sijoittajia kiinnostava ominaisuus on likviditeetti. Bitcoin on äärimmäisen likvidi omaisuuserä. Harva asia maailmassa on yhtä likvidi kuin Bitcoin. Ja mitä se likviditeetti tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että miten käytännössä niin kuin yksinkertaisesti kuinka paljon sillä on vaihtoa. Eli jos on vaikka osake, jolla on hyvin hidasta vaihtoa, vaihto on vaikka muutama tuhat euroa päivässä, niin siitä omaisuuserästä, eli silloin likviditeetti on huono, niin silloin siitä omaisuuserästä on vaikea päästä eroon. Jos otetaan nyt, että on osake, jota vaihdetaan vuorokaudessa vaikka 10 000, ja sulla on sitä osaketta vaikka 500 000, niin siitä on hyvin vaikea päästä eroon siitä omaisuuserästä ilman jotain järjestelyä. Se todennäköisesti ottaa päiviä, vuosia, no en ehkä vuosia, mutta viikkoja, kuukausia, että pääsisi isosta erästä eroon semmoista, jos on matala likviditeetti. Bitcoinissa varmasti sä voisit miljardin pistää sileeksi, ja se todennäköisesti miljardin näkyy se vähän kurssissakin, mutta se ei olisi mikään ongelma. Menisi tuosta noin vaan. Eli esimerkiksi joulukuussa, tässä päättyneessä joulukuussa, niin Bitcoinin kaupankäyntivolyymi oli keskimäärin 23 miljardia euroa jokaisen 24 tunnin sisällä. Ja siitähän Bitcoin eroaa näihin esimerkiksi osakkeisiin, että kauppa käy vuorokauden ympäri joka päivä, 365 päivää vuorokaudessa, 7 päivänä viikossa. Ei haittaa vaikka joulu tai juhannus tai mikä tahansa. Aina saat Bitcoinit muutettua, myytyä pois. Ja jos nyt verrataan esimerkiksi viime vuonna Helsingin pörssin kaupankäyntivolyymiä, niin se on ollut semmoista 400-500 miljoonaa euroa päivässä. Eli Bitcoinin volyymi on ollut noin 50 kertaa suurempi kuin koko Helsingin pörssi, plus siihen päälle kaikki juhlapyhät, lauantait ja sunnuntait ja niin poispäin. Äärimmäisen likvidi omaisuuserä. Sitten, näitä nyt käytiinkin, eli nämä muut kryptovaluutat, niin ne on siis digitaalisia varoja, jotka toimivat lohkoketjussa, eli tämmöisessä avoimessa tilikirjassa. Ja se tilikirja, se lohkoketju on siis hajautettu tilikirja, joka tallentaa kaikki tapahtumat sinne, ja sitä ei voi ikinä muuttaa. Bitcoin on ensimmäinen kryptovaluutta, ja se on keksinyt tämän, että se on siitä erilainen. Yes. Kova raha. Eli tämä saattaa ehkä joitakin vähän hierasta, mutta Bitcoin on kovaa rahaa, euro ei ole kovaa rahaa. Eli kova raha on, katsotaan, että se säilyttää arvon ja ostovoimansa ajan kuluessa. Eli se kova raha ei menetä ostovoimaa merkittävästi, kun aika kuluu. Eli inflaatio. 20 vuotta sitten euroilla sai paljon enemmän bensaa tai sähköä tai maitoa kuin sillä saa tänä päivänä. Muita ominaisuuksia, rajallinen tarjonta, eli kovan rahan tarjonta pitää olla niukka ja sen kasvu on vaikea lisätä. Ja siinäkin tämä ero täysin näistä fiat-valuutoista, eli keskuspankithan voi luoda lisää euroja tai dollareita halutessaan. Bitcoinia ei voida luoda tai kultaa ei voida luoda. Alkemistit epäonnistu siinä. Sen kovan valuutan pitää olla, tai kovan rahan pitää olla helposti siirrettävissä ja jaettavissa. Sen täytyy säilyä fyysisesti tai digitaalisesti vahingoittumattona pitkään, ja sen on oltava erittäin väärennysten kestävää. Eli pitää olla vaikeaa luoda väärennettyä kovaa rahaa. Ja Bitcoinhan täyttää nämä kaikki asiat. Eli tarjonta on rajallinen, se on enimmäistarjonta on 21 miljoonaa, se on määrättynä sinne Bitcoinin koodiin, ja sen muuttaminen olisi äärimmäisen vaikeaa, käytännössä erittäin epätodennäköistä.
Inflaation vastustuskyky, eli uusia bitcoineja syntyy ennustettavalla tahdilla ja vähenevällä tahdilla, eli ne louhintapalkkiot puolittuu, puhutaan halvingista, eli ne puolittuu aina 4 vuoden väliin. Eli tarjonnan kasvu hidastuu ajan myötä, kunnes niitä bitcoineja ei enää synny. Minä tai sinä ei olla enää elossa silloin, kun bitcoineja ei enää synny, mutta sekin päivä joskus koittaa 2100-luvulla muistaakseni, eli on ihan väärin. Ja silloin hajautettu hallinto. Kuten mainitsin, bitcoinia ei hallitse mikään keskuspankki tai hallitus, eli se on vaan ne solmut ja louhijat, jotka hallitsee bitcoinia. Bitcoin on digitaalinen, sitä on helppo siirtää ja se on erittäin turvallinen, kuten mä just tuossa mainitsin. Ja sen säilyttäminen turvallisesti on helppo digitaalisissa lompakoissa. Ja se kestää väärennökset. Väärennettyjä bitcoineja ei pysty sinne lohkoketjuun syntymään. Mutta sitten vertaa euroihin, ne ei ole kova rahaa, niissä on rajattomaton tarjonta, eli keskuspankki, Euroopan keskuspankki voi luoda rajattomasti uusia euroja, ja se lisää rahan määrää markkinoilla ja johtaa inflaatioon. Inflaatio syö niiden valuuttojen ostovoimaa, mikä tarkoittaa, että sama rahamäärä ostaa vähemmän tavaroita ja palveluita tulevaisuudessa. Ja poliittinen manipulointi on noille fiat-valuutoille, eli esim. Korkotasoja ja muita voidaan manipuloida poliittisista syistä, mikä tekee sen arvon säilyttämisestä epävarmentaa. Eikä fiat-valuutat enää nykyään perustu mihinkään fyysiseen ominaisuuteen, eli ne ei ole kultaan sidottuja esimerkiksi, tai kiinteeseen tarjontaan. Ja sen euron arvo perustuu siihen luottamukseen, että hallitukset ja keskuspankit hallitsevat sitä vastuullisesti. Eli tässä on nämä erot. No sitten tuplakäyttäminen, eli saman bitcoinin käyttäminen useasti. Sellaista ei ole ikinä tapahtunut, ja se käytännössä, jos joskus kävisi niin se romahduttaisi varmasti bitcoinin arvon. Eli se tuplakäytön estäminen on yksi bitcoinin merkittävimmistä teknisistä saavutuksista, ja se on keskeinen tekijä, mikä antaa sille bitcoinin arvolle arvoa. Eli se luo sen luottamuksen, että samaa bitcoinia ei voi käyttää 2 kertaa. Ennen bitcoinia digitaalisissa maksujärjestelmissä tarvittiin aina luotettavaa keskitettyä kolmatta osapuolta, kuten pankkia, joka varmisti, että sitä samaa rahaa ei voi käyttää usein kertaan. Bitcoinissa tämä ongelma on ratkaistu sillä hajautetulla lohkoketjulla ja sillä louhintamekanismilla. Eli tämä Bitcoin on niin kuin ensimmäinen luotettava digitaalinen rahajärjestelmä ilman keskitettyä toimijaa keskuspankkia. Eli jos niitä bitcoineja voisi luoda tyhjästä, eli käyttää samaa bitcoinia 2 kertaa, niin se romahduttaisi tämän luottamuksen. Ja tämä, että sitä ei voi käyttää 2 kertaan, mahdollistaa nämä luotettavat tapahtumat maailmanlaajuisesti ilman mitään välikäsiä. Tämä on elintärkeä ominaisuus bitcoinissa ja sen takia se voi toimia arvonsiirtovälineenä. Eli kaikki tapahtumat tallentuu sinne lohkoketjuun ja sieltä sen voi tarkistaa. Ja jokainen solmu verkossa säilyttää kopiota siitä lohkoketjusta. Eli mitään yksittäistä solmua tai mitään yksittäistä tietokonetta tai palvelinkeskusta sammuttamalla ei pystytä bitcoinia lopettamaan, vaan kaikki solmut säilyttää sitä lohkoketjua. Ja ne tapahtumat hyväksytään vaan, jos verkko pystyy varmistamaan, että sitä kyseistä bitcoinia ei ole aikaisemmin käytetty. Eli sitten on tämä louhinta, eli tapahtumien varmistaminen. Ne louhijat ratkoo tämmöisiä matemaattisia tehtäviä, jotta ne lisää uusia lohkoja siihen lohkoketjuun, eli siihen tilikirjaan. Ja se tekee lohkoihin tehtävien muutoksien tekemisestä, esimerkiksi kaksoiskäyttämisen yrittämisestä erittäin kallista ja täten melkein mahdotonta. Eli siinä mielessä niin kun ei ole mitään, vaikka joku hirveällä laskentavoimalla saisi käytettyä jonkun bitcoinin 2, niin se olisi kalliimpaa kuin
ostaa se bitcoin ja käyttää se muulla tavoin. Ja sitten siinä on pitkän ketjun sääntö, eli se Bitcoin-verkko hyväksyy aina sen pisimmän ketjun, eli ketjun, jossa on eniten laskentatehoa. Eli se varmistaa sen, että se isoin laskentateho voittaa, ja se varmistaa sen, että vilpilliset tapahtumat ei pääse osaksi sitä pysyvää ketjua. Ja sitten ne tapahtumat tallentuu sinne kronologiseen järjestykseen. Eli sitten kun se tapahtuma on lisätty sinne ketjuun, niin se on käytännössä peruuttamaton. Eli tämä on lisää sitä luotettavuutta tälle järjestelmälle. Eli se on yksi sen ydinominaisuuksista tämän kaksoiskäyttämisen estäminen. No keskushallinnon puute sitten. Tästä mä oon nyt jo puhunut useamman kerran, mutta Bitcoinilla ei ole siis mitään keskushallintoa eikä johtohahmoa. Eli sehän Satosin nimimerkki Satoshi Nakamoto loi sen Bitcoinin silloin 2008-2009. Se niin kuin syntyi sen 2008 pankkikriisin jälkimainingeista tämä Bitcoin. Ja sitten tämä henkilö tai ryhmä henkilöitä, sitäkään ei tiedetä, onko se Satoshi Nakamoto, jotkut spekuloivat, että se saattaa olla joku porukka. Se katosi käytännössä siitä projektista vuonna 2010-luvun alussa. Ja se jätti sen täysin yhteisön ja avoimen lähdekoodin kehittäjien varaan. Eli tämä poistaa sen riskin, että kukaan yksittäinen henkilö tai taho voisi manipuloida sitä verkkoa omaksi edukseen. Ja tämä tekee Bitcoinista erityisen. Nyt tämmöisiä, tämä on niin kuin luottamus Bitcoinin on rakentunut tämän pitkän aikavälin ja tämän maineen ja tietenkin kaiken historian varaan. Eli siihen voi nyt jo ehkä 2010 se saattoi olla vähän hämmästä, kun se oli pyörinyt sen vuoden pari ja sillä ei ole mitään keskushallintoa. Mutta tietenkin avoin lähtekoodi ja ne, jotka osaa lukea sitä koodia, niin ymmärtää, miten se toimii, niin pystyy varmistamaan, että se toimii luotettavalla tavalla. Mutta nyt jos joku uusi kryptovaluutta perustetaan joku anonyymi luoja luo uuden kryptovaluutan, niin suhtautuisin äärimmäisellä varovaisuudella semmoiseen. Eli hyvin usein tapahtuu tämmöisiä niin sanottuja rug pull, eli vedetään matto alta, sijoittajien alta huijauksia just sillä tavalla, että se luoja on anonyymi. Yritetään ehkä ratsastaa tällä Bitcoinin Nakamoto Satoshi tarinalla. Eli sitten se luoja vetää sieltä ne maton muiden alta ja ne ottaa ne varat mukaansa ja häviää, kun tuhka tuulee, ja näitä tapahtuu. Eli siinä mielessä tehkää tutkimusta, kun sijoitatte johonkin muihin kryptovaluuttoihin kuin Bitcoiniin äärimmäisen tarkkaa, että niissä on tietenkin monesti paljon isompi kasvumahdollisuus kuin Bitcoinissa, mutta myöskin isommat riskit. Mutta joo, Bitcoinin historia on läpinäkyvä ja todistettavissa vuodesta 2009 alkaen. Ja se perustuu avoimeen lähdekoodiin, että kuka tahansa, joka osaa koodata, niin voi katsoa, että miten se toimii. Ja kaikki Bitcoinin muutokset siihen koodiin ja verkkoon tapahtuu hajautetusti, eli se vaatii laajan konsensuksen näiltä solmuilta, ja se tekee uusien ominaisuuksien muutosten lisäämisestä hidasta. Ja se on tavallaan sitä Bitcoinin kankeutta. Bitcoin ja monet muut kryptovaluutat, uudet tulijat kritisoi kankeeksi, ja sitähän se varmasti onkin, mutta se tekee siitä luotettavaa ja turvallista se kankeus. Eli vaikka tämmöiselle perinteiselle sijoittajalle Bitcoin saattaa tuntua tämmöiseltä hurjalta ja epäluotettavalta ja erittäin volatiililta, niin sitten taas siellä kryptomaailmassa tämä Bitcoin on semmoinen dinosaurus ja kankea. Mutta se päätöksenteon hajautuneisuus suojaa Bitcoinia kaikilta poliittisilta ja taloudellisilta manipulaatioilta, eli sitten ei ole mitään tahoa, joka voisi manipuloida Bitcoinia sillä tavalla. Ja sitten se on immuuni näille, että vedetään matto jalkojen alta, eli niitä uusia kryptoja tulee ja niitä markkinoidaan aggressiivisesti sillä ja tällä hienolla ominaisuudella ja sitten vedetään matto jalkojen alta pois. Näin. Bitcoin on selvinnyt pitkään
useista markkinakriiseistä ja sääntelyhaasteista. Milloin se oli aina vakio-uutinen joskus vuosi sitten, että Kiina kieltää bitcoinia, Kiina sallii bitcoinia, se ja tämä kieltää ja se ja tämä sallii. Mutta siitä huolimista kaikkia teknisiä uhkia, sääntelyhaasteita, markkinakriisejä on ollut, mutta bitcoinin verkko on kestänyt nämä kaikki ja luottamus on säilynyt varsin hyvänä. Eli se, että Bitcoin on toiminut pitkäjänteisesti, on lisännyt sen uskottavuutta ja arvoa tämmöisenä turvallisena ja hajautettuna järjestelmänä. Eli Bitcoinin riippumattomuus keskushallinnosta tekee siitä vastustuskykyisen manipulaatiolle ja antaa sille tämmöisen digitaalisen kullan aseman, ja hajautettu rakenne takaa sen, että mikään yksittäinen osapuoli ei voi muuttaa sen sääntöjä tai luoda lisää bitcoineja tai estää sitä verkon toimintaa. Ja se hajautuneessa hallinnon puute tekee siitä luotettavan arvon säilyttäjän, johon uudet kryptovaluutat harvoin pystyy samaistumaan. Menikö tästä nyt yksi yli? Niin, tässä on nämä yhteenveto näistä Bitcoinin erityispiirteistä. Ja mä en ole missään nimessä mitään muita, vaikka tämä nyt varmaan jonkun kryptosijoittajan mielestä mä kuulostan nyt tämmöiseltä Bitcoin-maksimalistilta. Mä en ole missään nimessä mitään kaikkia muita kryptoja vastaan. Mulla ei ole muita kryptoja nyt kuin Bitcoinia, ja että mä oon tällainen konservatiivinen kryptosijoittaja, mutta monilla muillakin kryptoilla on arvoa ja niillä on hyviä ominaisuuksia. Esimerkiksi Ethereum-verkko loi nämä sopimukset. Ethereumillakin kyllä on esimerkkiä historiasta tästä hajautuksen puutteesta. Ethereum-ryöstö tapahtui tuossa vuonna, en muista enää minä vuonna se oli, mutta sitten päätettiin, että okei, tämä ei ollut nyt kiva juttu, että ihmisten eterit varastettiin, että nyt tehdään sillä tavalla, että mennään ajassa taaksepäin siinä tilikirjassa, ja sitten syntyi niin sanottu forkki. Sitten ja käytännössä se alkuperäinen Ethereumin lohkoketju kulkee nyt nimellä Ethereum Classic, mutta se varsinainen Ethereum on nyt sitten uusi lohkoketju, jossa tehtiin tämmöinen niin sanottu rollback, eli mentiin taaksepäin ajassa, koska tapahtui asioita, joista ihmiset ei tykänneet. Bitcoinissa tämä ei olisi ikinä mahdollista. Ja tämä ei varsinaisesti ole nyt kritiikkiä Ethereumia kohtaan, mutta esimerkkinä siitä, että mitä keskushallinto ja sen puute on niin kuin erona näissä asioissa. Mutta Ethereum tarjoaa hienoja asioita ja monet muutkin kryptovaluutat, niillä on hienoja ominaisuuksia, mitkä Bitcoinista puuttuu. Näin. Mutta sitten puhutaan nyt sitten niin kuin yleisemmin näistä kryptovaluutoista, eli kryptojen arvo voi vaihdella voimakkaasti, eli volatiliteetti voi olla iso. Bitcoinin arvo heilahtelee merkittävästi, mutta muiden kryptovaluuttojen arvo heittelee vielä merkittävämmin. Yleensä se on niin kuin, kaikki tahtoo vähän seurata, että kun Bitcoin laskee 10%, niin muut laskee 20% tai jotain tällaista. Eli monesti niistä muista kryptovaluutoista voi saada niin kuin tämmöisen voimakkaamman vasteen rahalle, eli sieltä tulee voimakkaampia nousuja, mutta isompia pudotuksia ja jopa nollaan pudotuksia välillä, kuten mainittu. Ja tee aina oma tutkimus. Mä en suosittele sulle Bitcoinin sijoittamista, enkä suosittele mihinkään muuhunkaan sijoittamista ilman, että itse perehdyt siihen asiaan. Ja säilytä kryptot turvallisesti kylmälompakossa ja säilytä omat avaimet. Eli tämä on tämmöinen vanha viisaus, että not your keys, not your Bitcoin. Eli silloin, kun ihmisiltä on varastettu Bitcoinia, niin niitä ei varsinaisesti ole varastettu, siis Bitcoinia ei ole silloin kräkätty, vaan ne on mennyt jonnekin joku pörssi on hakkeroitu ja sieltä on viety ne varat. Eli vähän samalla tavalla, että jos sulla olisi pankissa sun kultaharkot ja joku murtautuisi sinne pankkiin ja ottaisi ne kultaharkot. Silloin kultaa ei ole
kulta ei ole se syyllinen siihen, miksi sitä on viety, vaan se pankki tai sen pankin turvataso. Eli säilytä ne itselläsi ne avaimet, älä säilytä niitä pörssissä, säilytä ne avaimet paperille kirjoitettuna tekstinä, älä ota siitä valokuvaa, se ei saa olla missään digitaalisessa muodossa sulla ne kryptojen avaimet. Vain sillä tavalla, jos saatat niistä puhelimella valokuvan, niin ne on jo pilvessä ja joku saattaa ne saada. Eli sen takia ne ei saa ikinä olla missään digitaalisessa muodossa ne bitcoinien tai jonkun muun kryptojen avaimet. Jos mun jotain kryptopörssejä, mistä ostaa, niin itse olen käyttänyt Coinbasea. Vaimolleni suosittelin, mikä tämä oli, tämä eurooppalainen Bitstamp, eurooppalainen toimija. Näistä kahdesta mulla on hyviä kokemuksia, mutta hyvin kriittisesti suhtautuisin kaikkiin pörsseihin. Coinbase on Jenkeissä pörssilistattu yritys, niin mä en usko, että ne on ihan heti ainakaan itse tekemässä mitään tämmöisiä vedätyksiä, että lähtevät rahojensa kanssa jonnekin Caymansaarille, mutta en mä silti siellä isoja varoja säilyttäisi, eli ei se Coinbase ole immuuni varmastikaan millekään häkkäröineille, eli en säilyttäisi sielläkään, vaan säilyttäisin ne itselläni, niin sitten voit syyttää vaan itseäsi, jos sun bitcoinit tai muut kryptovaluutat varastetaan. Eli näin. Tee oma tutkimus ja säilytä omat avaimet. Siinä yhteenveto nyt sitten tästä pitkästä videosta. Arvo perustuu rajalliseen tarjontaan ja hajautettuun hallintoon. Ja kova raha ja digitaalinen harvinaisuus tekee bitcoinista ainutlaatuisen. Ja sitten tärkeänä tämä, että kryptosijoittaminen vaatii ymmärrystä riskeistä ja mahdollisuuksista. Siellä voi saada isoja voittoja, mutta voi myös menettää paljon. Ja ikinä ei, mullekin on tullut, mua nauretti kerran, mulle tuli huijauspuhelu. Sanottiin, että soitetaan lohkoketjusta. Kuten sanoin, ei ole mitään keskushallintoa. Kukaan ei soita sulle lohkoketjusta, että bitcoineja, jotain sitä tai tätä, ootko menettänyt bitcoineja. Siellä ei ole mitään henkilöä lohkoketjussa, joka voisi soittaa mulle. Mutta joo, tämä taitaa olla mun pisin video, uutisvideo ikinä. Yli puoli tuntia näköjään mennyt höpistässä tässä. En olisi uskonut, mutta näköjään mulla oli tästä aika paljon sanottavaa. Kiva, kun katselit videon ja nähdään jälleen ensi kerralla ja moikka!